Moikka ja tervetuloa taas uuteen videoon. Tänään minä ja Robin olemme Inkoon frisbeegolf-radalla ja Inkoon frisbeegolf-rata on aika lyhyt ja vaikutti aika helpolta. Minä vahingossa kuitenkin poistin ensimmäiset klipit tältä videolta, joten jatketaan ykkösväylältä ja Robin otti juuri hyvällä putilla birdin ja minä olen birdie putilla. Mulla tuli tää mukavan lähelle. Joo, tää tuli johonkin 6 metriin. Birdie. Hyvät birdit ekalle. Kyllä se on, ringissä. Se on putin. Ihan ok. Jotenkin kävi silleen, että jäätiin vähän lyhyeksi tähän. Joku. On tästä ehkä 15 ainakin. Yeah. Pro Touri 20. Joku haara. Pieni on. Missä kori? Kori näkyy. Siellä. Ei. On vähän ei tuulta. Ei yhtään, vaikka tuuli vastaa. Ui! Hyvä yritys. Vielä on chanssi täydelliseen kierrokseen, koska on eagle-väyliä ja hollariväyliä. Kolmas väylä on 89 metrinen. Tuossa on tommonen oksakin tossa tiellä. Tää semmoista hysseflippiä varmaan laittaa, ellei fore. Mulle ei fore riitä tonne, niin mä joudun rystyn laittaa sinne suoraan. Oh yeah. Osu puuhun. Jää lyhyet. Älä viiti. Voi lähtee P2:lla. Se on parempi. Sekin osui johonkin. Puuhu. Tämmönen jäi joku 13 metriä. Aika low ceiling vielä. Jep. Se olisi noitten puitten läpi pitänyt jotenkin päästä. On korjausuma. Oivalla tuli tähän näin. Tässäkin on vähän tämän oksi edes, mutta ei niin pahasti. Hyvä. Hyvä putti. Hyvä birdie. Nelosväylä on vain 136 metriä, mutta tossa on mando ja korja on jossain tuolla, joten ei oikein voi päästä korille. Ei, lähdetään pelaamaan vaan siihen. Eka sijoitus heittää sit lähäri. Vähän turhan kovaa. Oli se nyt hyvä. Oi! Hyvä kikki. Täällä kikki. Viisää. Metsuri pisti meidät heittämään yli. On muuten pirun hyvä. Johonkin se osui sieltä. Taputukset tuli. Ja mäkin heitä. Vähän ei oo kyllä mitään. Heiti on. Joi. On muuten hyvä. Samalla paikalla. Huono. Tosi huono. Oi että. Käännä. Ihan pitänyt, pidä. Ei pitänyt ihan, mutta putilla. On se putilla. Hyvä heitto. Pitää sitä videon vuoksi kaikkea runata. Sinne meni. Kamera selässä. On hyvä. Mitäs väylä? Aika erikoinen. Ei oo oikein hyvää linjaa tuolla. Ei oo vähän tommonen tiukka. Oh. No toi on kyllä aika ideaali. Toi oli hyvä.
pirun hyvä. Jep. Kai se tosta piti pelaa. Sinne meni oiva avaus. Joku ehkkasi. On hyvä. Pystynköhän mä laittaa kamera selässä? Mulla tuli avaus tähän näin. Laitetaan vähän eteenpäin. Noin. Tää on se kuuluisa kamera selässä. Miten nyt? On! On hyvä. Terve. 7 metriä vähän tälleen alamäkeen. Tässä on mando. Pore väylä. Mitä? Pore väylä. Pore väylä, ja tällä MD vitasen. Tää on aika kova. Kyllä. Aika matala. Onko hyvä? Se taisi olla ihan. Nice. Tää on näköjään aika tiukka väylä. Mä en edes tajunnut, että tossa on OB-ta. Tosta noin. Sit tuollakin on näköjään OB-ta. Mä oon just tästä sisällä. Mutta Robin ottaa tosta baarin. Otan birdin ehkä. Tää on nyt se kamera selässä. Robin meni jättämään kiekkojensa. On hyvä. Mä oon nyt 5-6 väylää. Aika jepa. Meikälle. Ei lähtenyt. Baari. On. Okei, olemme päässeet aika hienolle väylälle. Iska väylä. Sitten tämmönen edenylitys. Kyllä. Vähän pitkä, 60 metriä, mutta vettä kuitenkin. Kyllä. Eli saattaa jotain jännittää ehkä. Ei mua, eikä varmaan oivaa. Ei. Lähdetään oikein holariin. Onks vähän jopa vastatuulta. Jep. Jep. On se puti. Ei ollut holarihaku, mutta se on ihan hyvä. Holari. Ui, ui. Että. Toi on easiest money ever. Easiest putt made in 2023 century. 20 century. Oh shit. Otti kyllä bagia asumaan tosta. Onko rankku? Onko rankun paikka kun sun bagi? Ois jäänyt vähän pidempi. Ois jäänyt vähän pidempi putti tosta. Ehkä toi hyväksi tää. Ja tervetuloa seuraamaan, kun minä ja Robin tajuamme, että tämän tiin alla on maa-ampiaispesä. Tässä Robin vähän tömisteli, niin ne vähän vimmastu, niin nyt me odotetaan, että ne vähän rauhoittuu. Sitten katsotaan, että minkälainen väylä on. Semmonen par 4 hysse. Ja tästä lähtee Robin heittää eka. Robin heittää eka. Ja siitä lähtee, ja sieltä vimmastuu ampiaiset, mutta Robin pääsee karkuun juuri ja juuri. Tässä me ei seurattu, että mihin se kiekko meni, joten vähän kesti etsiä se, mutta spoiler alert, me löydettiin se. Sitten meikän vuoro vähän pelotti. Ja sieltä lähtee, ja sit pakoo vaan. Sitten mä tajuan, että mun kamera on siinä himputin ampiaisten keskellä. Ja mä käyn ottamassa sen. Hyvä. Himputti oli maa-ampiaisen pesä tossa tiialla.
On se putil. Se hyvä. Ehkä vähän lyhyt. Joo. Oli varmaan aika paljon. Mä en nyt arvioin tän pituuden ihan väärin ja jäi tämmönen kakkosringin putti. Robin on tuolla kans kakkosringin putti. Keskellä jotain kanervaa. Voi voi. Miten löysä. Tämä oli kyllä löysä. Tämä oli kyllä löysä. Noin. Pysy väylä. Näkyyköhän. Semi lyhyt väylä. Ei ole helppo käppi. Ori on tuolla. Aika hyvä. Joo. Ei. No. Ei kuulemma voi saada. Kuitenkin laittaa. Aina kun ei voi saada, niin se menee. Jotenkin. Noin. Okei, ei kyllä voinut saada. Meikällä. Hetki kone. Meikällä. Paari. Tosta. Oppa paari. Kamera selässä. Noi. Otan tästä. Noi. Melkein kesken tulos. Bägi selässä. Ollaan kymppiväylällä. Mä heitin ihan surkea heito. Osu tuohon puuhun. Jäi milliin. Robin heitti täydellisen. Meni tonne. Tai se ainakin tai me luultiin, että se on terve. Hyvä yritys. Nyt ollaan taas par nelosella. 140 metriä, mutta ei tää varmaan eagle oo. Kori on tuolla oikealla. Aika uskomaton heitto pitäis heittää. Tosiaan ei ole mandoja. Ei oo kesäisin käytössä. Onko se hyvä? Se on varmaan aika hyvä. No, joo. Mä yritin joten. Otetaanpa kamera selässä tässä meikä eagle runi. Leikyt menee. Alarauta. Okei, elikkä 11 väylän jälkeen. Tuliks näyttää tältä? Mä oon 7 alle. Robin 1 päälle. Valitettavasti, koska vähän tullut bogeja. Mutta 7 väylä edellä. Main line. Järkevyys. 14 väylä. Virusti ylämäkeä. Vaikka toi on ihan hyvä. Oli hyvä avaus, Robin ei laittanut kameraa päälle, mutta tästä sisään taidaan nyt 9 alle olla. Se oli hyvä. Nice. Putilla. No, aika pahasti puu tiellä. Niin löysää. Miten voi edes heittää tuolla? 3 väylää jäljellä. Ja nyt ois 197 metriä par 5. Lähdetään koittaa sitä eagleä, mitä ei oo vielä saatu. Ei oo kyllä ollut mitään helppoa eagleväyliä vielä. Mutta mä veikkaan, että tää on ihan mahdollinen. Mä oon tosiaan 8 alle ja sä oot baarissa kai. Joo.
matala. Mene siitä. No jos sit saa ranapin, niin siitä voi saada. Jäi siihen reunaan. Pysyykö se väylä? Sekin vähän feidaa liikaa. On se parempi. Mä otin harmillisesti äskeiseenkin bogin. Nyt on 2 bogia putkeja. Mä oon varmaan 7, mutta Robin otti birdin. Ja ollaan 17 väylällä forehyssä. Feidille. Se on... Eikä. Se oli vähän liian suora. On huono! Viimeistä viedään. Tulokset on 7-1 alle. Ja... vika väylä on... Näyttää ihan pirun tiukalta. Jep. Ainakin avauksen perusteella. Tänne pitäisi jotenkin saada heitettyä. 157 metriä. Lähdetään koittaa. Aika hyvä. Aika hyvä. Piru hyvä. Tiukka. Saatto kikkaa hyvin. Nyt olisi kyllä tärkeä gappi osuma. Ei ole hirveä iso. Ui. Oi vaan siellä. Kori on tuolla. On hyvä. Vähän ehkä pitkä. Me. Se oli hyvä. Mä olin vähän lyhyt, mutta hyvä linja oli. Nois. Hyvä paariseivi. Paikalla tuolla putti. For birdie. Vähän meni pitkäksi. Ihan paikalla. Ihan paikalla. Paari. Anna sillä raivoa. Anna sillä oksalla raivoa. Shoot, ui. Ei ikinä puttaa alarautaa. Thanks for watching video, guys. Yeah. This was awesome course. Ingo. Yeah. Enjoyed pretty much. Despite I played really bad, it was still quite fun course and interesting. Yeah. Yeah. Thank you for watching. A little bit harder than I thought. Joo. Ihan namurata. Joo. Kiitos kun katsoit. Moro. Moro. Kiitos, mitä hyvä lopetus.